toisella jalalla. Ennen ei taas jäänyt oikein toljottamaan sinne. Alas hypystä käsi päästää ylävartaloon takaa. Hyvä. Käännät. Hän oli vain reikä maa. Ylläpidä laukkaa. Ja jalan. Amputa. Se oli minun mielestä pieni. Ja Nelli auttaa vähän Raipan kanssa tohon rakennetulle. Ja käsi eteen, oma tasapaino, nyt jalat. Kannatte vähän katsoa. Et siihen eteen. Ja sit otetaan se uusiksi ja jos tulee ongelma, niin sen jälkeen me otetaan miinu vetoavulla. Auta vähän Raipalla. Jäällä. Otetaan miinu siihen eteen vetoavulla. Ui, siellä reikä maassa. Tää on ollut varmaan, mutta se on ollut harja. Ja et päästä ohi. Otetaan miinu takaisin ja Reino siihen vielä lähemmäs, et sä et jää ihan noin kauas juuri. Täällä on ne yhä ja keskiviikko. Joo, ne maastaa. Niin, ne maastaa ne sinne. Tää kanssa. Ja nyt kato Johanna vähän, että Julia pysyy peesissä. Nyt Julia ihan lähellä. Lähellä. Että se meinaa mennä ohi vaan tuolta toiselta puolelta. Mä en saa. Keino, se on minikokoinen se. Se on mini. Okei. Sitten otetaan ilman miinua, pidetään. Menkääs kaikki muutkin tonne tai Karomeessäkin tolle puolelle. Tää on ainakin niin leveäkin tää ei. Ja nyt oot aika tehokas sen piiskan, että kantapäät alas. Kantapäät. Etkä päästä tänne. Otas toiseen käteen se Raippa. Nyt se meinaa vaan väistää tätä kautta. Meet siihen eteen. Keino, kaikki on siinä. Pituudesta. Näin lähtee. Ja nyt sulla on se Raippa siellä vasemmalla, mistä se koittaa koko ajan juosta. Etkä jää liikaa vetää, vähän parempi laukkaa. Mene vaan. Auta vaan. Etkä päästä. Et päästä. Ja meet taas siihen eteen.